Moikka vaan kaikki ja tervetuloa Kauneustupen kanavalle. Mä olen Hanna ja mulla on Hanna-Maria-niminen YouTube-kanava sekä samanniminen blogi, josta etenkin vähän vanhemmat katsojat saattaa mun paremmin tunnistaa. Mutta tänään mä ajattelin, että voitais käydä läpi pikkasen semmonen helppo ja yksinkertainen ja helposti muokattavissa oleva ihonhoitorutiini, joka sopii jokaiselle ihotyypille. Mulla on tässä kasa tämmösiä hyviä tuotteita, jotka mä oon todennut, että toimii sekä mulla että monella muulla ihotyypillä. Ja ruvetaan käymään niitä ja semmoista kunnon ihonhoitoprosessia läpi. Tähän alkuun mun on todettava, että mulla itselläni on semmonen erittäin vaihteleva sekaiho, että mulla etenkin päivän aikaan tästä otsasta sekä nenän päästä ja tästä varresta öljystyy iho, mutta sitten kuitenkin mulla on melko normaalia, välillä jopa kuivaa ja herkkää tällä niinku posken alueella. Ja etenkin talvella mulla tulee pintakuivuutta juurikin tänne poskiin, jossa mulla on vieläkin pikkasen ohuempi iho entisen aknen takia ja muutenkin semmoista pientä aknearpea vielä. Sekä sitten tähän otsaan, etenkin tähän kulmakarvojen väliin tulee aika paljon semmoista kuivuutta. Ja nämä tuotteet sopii justiinsa tämän tyyppiselle iholle. Ja suurin osa näistä kuitenkin on helposti niin kuin, muovattavissa normaalille iholle, kuivammalle iholle, rasvasemmalle iholle. Eli jotkut näistä tuotteista sopii ihan täysin kaikille, mutta osa on sitten sellaisia, joita vaihtelemalla saa sitten sille omalle iholle sen parhaan tuloksen. Ja tietenkään kaikki ei toimi kaikilla, mutta sitten kokeilemalla vaan täytyy löytää se itselleen sopiva, joka sitten niin kun toimii juuri sulla sekä juurikin siihen vuoden aikaan. Et mullakin iho vaihtelee vuoden aikaan todella paljon. Esimerkiksi kesällä se öljyyntyy ja rasvottuu paljon pahemmin kuin talvella, jolloin mä käytän sitten totta kai erilaisia tuotteita. Mutta näillä tuotteilla sä pääset sitten tosi hyvin alkuun ja pystyt sitten katsomaan, mitkä näistä sulle sopii ja sitten miettimään, että mitä muuta siihen sun kompoon pitäisi ottaa. Ja unohin tuossa alussa muuten sanoa, eli osa näistä tuotteista on saatu, mutta se ei vaikuta ollenkaan siihen mielipiteeseen, mitä mulla niistä tuotteista on. Eli tähänkin mä oon ottanut vaan sellaisia, joita mä itse käytän ja jotka mä oon todennut erittäin hyväksi sekä omalle että monen muun tyyppiselle iholle, mitä on palautetta kuunnellut ja lukenut. Mutta jatketaan. Okei, eli aamun puhdistus. Iholle kuitenkin yön aikana pikkasen siinä on ne sun yövoiteen ja mät kaikki tämmöiset pienet kuonat, jotka sieltä kannattaa ottaa pois ja puhistaa se iho kunnolla, jotta sä sitten samalla valmistat sen niihin päivän kosteustuotteisiin ja ihonhoitotuotteisiin, joita sä sinne tuut laittamaan. Mä itse henkilökohtaisesti tykkään käyttää aamuisin micellivesiä puhdistuksessa, koska nää nappaa sen sinne yöllä kertyneen lian tosi hyvin, mutta ei kuitenkaan sitten tarvii lotrata sitä vettä ja toisekseen ei kuivata sitä ihoa niin paljon kuin mitä sitten perinteisellä esimerkiksi vaahtoputsarilla tai mitä sitten semmoisilla muilla puhdistustuotteilla, kuten geeleillä saattaisi käydä. Siinä kuitenkin se iho pääsee aina silloin pikkasen yhteyteen sen veden kanssa ja mulla ainakin semmoinen vesien kanssa koko ajan puljaaminen kuivattaa sekä kasvoja että kropaa ihoa ihan todella paljon. Ja yksi mun mielestä parhaista micellivesistä on ehdottomasti tää Garnierin perus micellivesi Olive One normaalille ja vähän herkemmänkin puoleiselle iholle. Eli tää nappaa sen lian tosi hyvin pois siitä iholta ja samalla kuitenkin jättää semmosen mukavan pinnan, että siihen pystyy sitten kaikkia muita tuotteita lyömään siihen päälle. Eli esimerkiksi kasvovettä mä en henkilökohtaisesti käytä aamuisin ollenkaan. Mä otan tätä kerran vanulapullekkeen, jonka kasvot läpi, sitten otan uuden vanulapun ja käyn vielä toisen kerran kasvot läpi. Eli säästyy siltä, että pitäisi olla yksi lisätuote taas kaapissa. Ja tosi hyviä vaihtoehtoja tälle Garnierille on esimerkiksi Chiajan tuotteet. Heiltä löytyy tämmönen jasmiinimisellivesi, joka sitten on esimerkiksi pikkasen kuivemmalle ja semmoiselle ikääntyneemmälle iholle, mutta koska tässä oli B5-vitamiinia ja hyaluronihappoa tässä itse micellivedessä, niin mä koen, että mä halusin tän testata. Ja mä itse asiassa tykkäsin tästä todella paljon, että se nousi melko hyväksi kilpailijaksi tämän Garnierin kanssa. Ja toinen tosi hyvä Chiajalta on heidän herkän ihon micellivesi. Että molemmat liikkuu hinnaltaan siinä alle 10 euron luokassa, eli vararikkoa ei pääse menemään. Ja yksi, mitä on aikaisemmin puupeilin käyttänyt, on tämmönen Formula 10.0.6 So Totally Clean micellivesi. Tätäkin saa ihan normaalisti, muistaakseni Sokokselta sekä marketeista, ja hinta pyörii siinä pikkasen auki kympissä.
Ja koska mä en henkilökohtaisesti käytä sitä kasvovettä, mitä sä voisit käyttää? Ainut funktio kasvoveella on se, että se viimeistelee pikkasen sitä puhdistusta sinne kasvoille ja valmistelee sun ihon niille kaikille muille tuotteille. Sekä riippuen pikkasen kasvovedestä, niin jotain muitakin ominaisuuksia siinä saattaa olla. Mutta kasvovesien tilalla mä oon itse henkilökohtaisesti tykännyt käyttää niitä kasvosuihkeita. Eli aamuisin etenkin musta tuntuu, että heti kun mä pistän kasvosuihketta kasvoille, mä saan semmosen pienen freesauksen ja tulee sellainen pikkasen heränneempi olo siihen aamuun. Eli tää esimerkiksi Lumenen valosarjan Glow Refresh, tosi kosteuttava C-vitamiini. Kasvosuihki on tosi hyvä vaihtoehto. Samoin tää on nyt mun toinen pullo, justiinsa on korkkaamassa uutta, on tää Lumenen lähde Arctic Spring suihke. Ja tääkin samaan tyyliin kosteuttaa. Ja toki ihan vinkkinä muuten, että näitä kahta voit esimerkiksi käyttää ihan normaalisti meikin päällä, tuomassa pikkasen semmoista lisäfreesausta siihen meikkiin. Ja sitten aamuisin sen kasvosuihkien päälle mä laitan vielä seerumia sinne päivävoiteen alle, tuomaan semmoista lisäkosteutta ja etenkin tällä Lumenen valo seerumilla tuomaan sinne pikkasen semmoista lisähehkua, mutta ei millään niinku sellaisella rasvottuvalla tavalla. Eli tää pikkasen kirkastaa ja saa sen ihon tuntumaan taas pikkasen kosteutetummalta. Ja tämä valosarjan seerumi on pikkasen erittäin vähän kuitenkin tuhdimpaa kuin sitten taas tää lähdeseerumi. Eli tää on tosi vesipohjainen seerumi ja sopii tosi hyvin ehkä enemmän kesäaikaan. Mä oon näitä kahta käyttänyt nyt vaihtelevasti tälleen talvella ja mun on pakko sanoa, että tää valosarjan tiiviste, tää itse asiassa ei ole seerumi, vaan tää on tehotiiviste, niin sopii paljon paremmin nyt talviaikaan. Ja sitten tässä välissä sä voisit totta kai käyttää silmän ympärysvoidetta. Mäkin käytän välillä tämmöstä Lumenen kuulassarjan silmän ympärysvoidetta, mutta ne ei sen suuremmin kuulu mun omaan aamurutiiniin. Ainoastaan jos tuntuu siltä, että silmän ympärykset on pikkasen kuivemmat ja ne saattais kaivata lisäkosteutusta, niin niinä päivinä mä laitan sinne sen kosteutuksen vielä näitten kasvosuihkeen seerumin lisäksi, koska noi seerumit mä esimerkiksi laitan juurikin tänne alle kanssa, sillä mä en koe, että niitä tarttis sen suuremmin ainakaan mun silmän ympärys ihoa varoa noita kahta seerumia käyttäessä. Mutta päivävoiteena ihan mahtavaa, mä oon tästä itse asiassa mun blogin puolella puhunut jo enemmänkin, on tämmönen Chia Goat's Milk päivävoide. Mulla on tästä enää jäljellä tää vettäboksista aikoinaan saatu 10 millin näytekoko, sillä mä oon käyttänyt niitä isompia purkkeja jo 2 ja no roskat nyt heitetään roskiin. Eli nyt on käytössä sitten sekä tämä että sitten yksi toinen vähän monikäyttöisempi tuote, josta mä puhun tossa iltarutiinin kohdalla sit pikkasen enemmän. Eli kertauksena vielä, aamulla micellivesi, halutessaan kasvovesi tai suihke, seerumi, päivävoide ja halutessaan sitten vielä silmän ympärysvoide. Iltaisin on tosi hyvä, etenkin jos sulla on meikkiä ollut kasvoilla ja muutenkin jos oot pikkuhiljaa käynyt vaikka kaupungilla tai liikkunut pikkasen enemmän, niin sinne kertyy kasvoille päivän aikana semmoista tiettyä kuonaa, joka pitää tosi hyvin saada pois. Ja etenkin niinä päivinä, kun mä itse meikkaan, niin mä otan meikit pois ihan puhdistusöljyllä. Eli ihan suihkussa kuiviin käsiin, kuiville kasvoille otan tätä semmoisen pumppauksen 2. Hieron sen käsien välissä ja sen jälkeen rupeen hieroon sitä meikkiä pois. Yleensä mä aloitan otsasta, sitten meen silmiin ja sitten vasta poskiin ja leukaan ja kaulaan. Sillä musta tuntuu, että sillä tavalla mä saan kaikista parhaiten meikit pois. Eli tää sulattaa sen meikin todella näppärästi. Ja sitten se on helppo siitä huuhdella pois. Eli periaatteessa tämmönen kaksoispuhdistus, koska tämän jälkeen ihossa puhdistetaan vielä toisella. Ja mun ihan lemppari on nykyään tää Skin Foodin Black Sugar Perfect Cleansing Oil. Tätä saa ihan IP:stä, noin 10 luokkaa muistaakseni oli tollakin hintaa. Sitten toinen, jos kotimaista haluaa, niin löytyy Lumenen sisusarjasta tämmönen Deep Clean Purifying Cleansing Oil, jolla kanssa lähtee meikit tosi hyvin. Mä oon tätä itse muutaman kerran käyttänyt
suihkussa kanssa, mutta tässä on ainut, että tästä ei löydy pumppua, eli tää on ihan tämmönen kaatopullo, ja mä henkilökohtaisesti tykkään siitä, että mun öljyssä on pumppu. Tosi pieni asia, mutta mulla se tekee siinä sen eron, että käytänkö mä sitä aktiivisesti vai en. Sitten kun on saatu noi meikit pois ja siellä iholla kuitenkin on vielä niitä meikijämiä ja semmoista pientä kuonaa, niin sitten mä seuraan vaahtoputsarilla. Musta tuntuu siltä, että mä saan niillä kaikista parhaiten ja hellävaraisimmin sen lopun meikin sieltä pois ja puhistettua etenkin nenänpielet, leuan ja posket ja kaulan ja kaikki kaikista parhaiten. Ja mulla on täällä muutama vaihtoehto. Ja yksi näistä, mua niin kuin sattuu oikein, kun mä joudun tästä puhumaan, niin mä tiedän, että tätä ei meinaa saada, mutta blogissakin monesti esiintynyt vaalean herkän ihon puhistusvaahto. Tästä tulee niin tasainen vaahto ja niin semmonen rikas ja kaiken pois vievä vaahto, että mua harmittaa, koska tän hinta on €95. Ja tätä ei saa oikein mistään muualta kuin Saksasta niiden omasta semmoisesta DM-ketjusta. Ja mun saksalainen kaveri itse asiassa roudaakin tätä mulle aina sieltä varastoon. Mutta sitten toisaalta tälle hyvä dupe on Herbinan, eli ihan kotimaista. Maksaakohan se maksimissaan 5€, semmonen vaaleanpunavalkoinen herkän ihon vaahtoputsari. Ja aina kun mulla on tämä loppu, niin mä käytän mielellään sitä, mä laitan kuvan tähän, niin näette, minkä näköisestä pullosta on kyse. Sitten mulla ihan uusi tuttavuus, mä oon tätä käyttänyt apauttialalla viikko pari, on tullut testattua nytten tämmönen Madaran Purifying Foam puhdistusvaahto. Mä tykkään joka tapauksessa vaahdottaa ihani kahdesti, eli vaikka mä otan meikit ensin öljyllä pois, mä sen jälkeen vaahdotan kerran, yksi pumppaus, kerralla kaikki kasvoille, huuhtelu ja sitten vielä toisen kerran, että se on varmasti puhdas ja sinne ei minnekään edes kaulaan tänne näin ole jäänyt niitä meikkiä. Sitten puhdistuksen jälkeen illalla, mitä mä teen, on joko samat seerumit, eli lumenen nämä kaksi seerumia, tai sitten mä menen ihan hoitovedellä, mulla on tämmönen Origins 3-part Harmony, hoitovesi, jota mä käytän sitten kanssa kasvoveden sijaan, eli illallakaan mä en käytä kasvovettä todella harvoin enää sitten, kun mä oon öljyllä ottanut ja vaahdottanut kahdesti, niin todella harvoin enää misellivettäkään. Jos tuntuu, että on jäänyt pikkasen ripsaria tonne noin tai jotain vastaavaa, niin sitten otan misellivedellä. Mutta yleensä mä menen hoitovedellä tonne noin. Ja tästä näkyy hyvin, että tää on kolmefaasinen, eli sieltä löytyy tuo pohja, sitten tämmönen vaaleampi ja sitten vielä tuo itse öljy tuossa. Ja nää kun tästä sekoittaa, niin tässä tulee oikein kiva tämmönen pinkahtava vesi. Ja tää justiinsa tuo pikkasen aina sitä lisäkosteutusta sinne ja sellaista muutenkin pikkasen ihoa valmistelevaa fiilistä noille voiteille. Että jos esimerkiksi et halua, niin tää ei ole millään tavalla pakollinen. Ja jos sulla se seerumi on, niin sä voit ihan hyvin käyttää sitä aamulla käyttämään seerumia kanssa illalla. Toinen, mitä mä myös vaihtelen, on tämmönen lumenen valo Arctic Berry Cocktail. Tää on öljy, sekoitus ja ravitseva tehohoito. Tän pitäisi heleyttää ja tuoda semmonen kuulas lopputulos. Mutta tää on ihan hauska kanssa, kaksifaasinen tuote. Ja tämänkin kun sekoittaa kunnolla, niin ne sekoittuu keskenään ja luo iholla semmosen tosi kivan lopputuloksen. Ja tää on sitten jo pikkasen tuhdimpi ja jos käytät öljyjä, niin käytä ne sitten ihan viimeisenä niin kuin jo ton voitenkin jälkeen. Et mitä mä itse tykkään välillä tähän on kokonaan skipatakin sen mun yövoiteen, jos mä käytän öljyjä. Varsinkin jos mä laitan sinne, että on putsannut, laitan ton hoitoveden, seerumin ja sitten laitan sen öljyn, niin musta tuntuu, että mun iho ei tarvii sitä yövoidetta sinne enää. Sitten ihan puhtaasti yövoiteita, mitä mulla on suositella, on tämmönen jokaiselle ihotyypille sopiva saman sarjan Tsiajan Goat's Milk yövoide, kun mitä toi on toi päivävoide Tsiajalta. Ja tääkin kosteuttaa ihan törkeän hyvin. Kun käytät yövoidetta, se sitten viimeistelee sen ihon ton puhdistuksen ja hoitoveden ja seerumin jälkeen tosi nätisti ja sitten on hyvä mennä nukkumaan. Eli iltarutiiniin periaatteessa puhdistusöljy, puhdistusvaahto tai muunlainen puhdistustuote, jos siltä tuntuu, halutessaan kasvovesi kautta misellivesi, halutessaan hoitovesi kautta seerumi tai molemmat ja yövoide. Ja sitten jos haluat käyttää sitä
sekä yövoidetta että öljyä. Laita voide ensin, anna imeytyä ja sen jälkeen öljy viimeistelemään kokonaan se ihohoitoprosessi. Eli mitä itse teen, on puhdistan öljyllä, vaahdolla ja vaahdolla vielä kahdesti. Sitten laitan ton hoitoveden ja sitten joko yövoiteen tai öljyn. Ja saatan heittää sinne välillä pahimpina kuivina kausina sen seeruminkin väliin ja skipata välillä sitten hoitoveden. Eli näistä pystyy hyvin rakentamaan semmoisen oman kombon, mistä sitten tykkää. Mutta mulla on tähän loppuun vielä tämmönen pieni spesiaali. Koska mä ainakin arvostan sitä niin kuin välillä, että on mahdollisimman vähän tuotteita, mutta ne tekee kuitenkin mahdollisimman paljon. Ja sen takia esimerkiksi Lumenella on tähän Expert- ja Sisu-sarjaan kuuluva Moisture Remedy -voide. Tää on sekä päivä- että yökäyttöön, tai enemmänkin tämmönen hoitovoiteen tyyppinen voide, kuin sitten puhtaasti kumpikaan. Ja tää on ihan tämmönen niin kuin, todella niin kuin, vähän jämäkkä, mutta sitten kuitenkin sulautuu ihoon tosi näpsäkästi, eikä jää semmoiseksi inhottavan tuntuiseksi paksuksi kerrokseksi tähän iholle ollenkaan. Ja tuoksu on todella ihana, tommonen pikkasen marjanen ja metsänen. Eli tätä on käyttänyt välillä sitten, kun tuntuu siltä, että en jaksa erikseen käydä koko prosessia läpi tai haluan vaan nopeasti jonain arkipäivänä niin kun, mahdollisimman äkkiä puhistuksen tehdä, voiteet naamaan, meikit naamaan ja ovesta ulos. Ja toinen, mitä mä sitten, tätä mä oon käyttänyt enemmänkin siihen, että mä skippaan mun normaalin yövoiteen ja käytän tämmöstä First Aid Beautyn Ultra Repair -kriimiä, joka tarjoaa sitten todella, todella tujun kosteutuksen sinne kasvojen alueelle. Ja tätä voi itse asiassa käyttää ihan mihin tahansa muuallekin, esimerkiksi kuiviin kyynärpäihin tai jalkapohjiin. Että tän mä muistaakseni sain tuolta Look Fantasticin joulukalenterista ja mä oon ihan rakastunut tähän. Ja tääkin sopii herkälle iholle. Eli jos sulla on talvella oikein kuiva ja semmonen karhea iho, joka tuntuu, että millään ei meinaa ja lumenen sosvoidekin on lopetettu, kaipaat sille jotakin korviketta, niin kannattaa tutustua tähän. Tätä saa ihan Look Fantasticin verkkokaupasta ja on todella mahtava tuote. Pelastanut esimerkiksi mun kantapäät kasvojen lisäksi tänä talvena. Eli voin vaan suositella. Mutta kiitos, että katsoitte videon. Toivottavasti hyödyitte tästä videosta. Ja mä laitan kaikki tuotteet, mitä mä tässä videolla mainitsin, tonne boksiin, jotta te pystytte sitten kätevästi katsomaan sieltä, että mitä tuotteita kannattaa siellä kaupassa sitten kattella. Pistäkää ehdottomasti mun kanavat seurantaan, Kauneustupen kaikki kanavat seurantaan. Ja tervetuloa ensi perjantaina katsomaan taas uusi Kauneustupen video. Moi moi!